Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuosta presidenttipelistä sen verran, että jatkuvasti Pekka Haavistosta tulee yhä enemmän paljastuksia, miten kiero ja epärehellinen hän kaikissa toimissaan on ollut. Ei se ihme, että hän on vihervasemmiston suosikkipoika. Mutta kyllähän olisi todellinen kauhea tilanne Suomessa, jos tällainen henkilö, joka siis joka välissä tekee jotakin epärehellistä. Hän nyt viimeisen juttu oli se, että, tai se on kokonainen vyyhti hänen toiminnastaan siellä ulkoministerinä, niin hän pyrki siis toimimaan vastoin EU:nkin määräyksiä. Eli hän vaan ajoi niitä omia juttuja ja hän ei sitten kuulemma muista mitään. Kyllä meillä on aika muistisairas, jos Bidenkaan ei muista mitään, niin Pekka Haavistosta on nyt tullut semmoinen, että hän ei muista mitään heti, kun hän jää kiinni jostakin. Tämmöistä se on. Mutta ei tämä Alexander Stubbinkaan juttu mitenkään kovin positiiviselta vaikuta. Eli Alexander Stubb ilmeisesti hakee Suomen ruotsalaisten ääniä. Hän tietää, että sieltä hän voi saada isonkin ääni potin, ja se on hänellä nyt siis ilmeisesti mielessä. Ja kun hän tietää, että ahvenanmaalaisista enemmistö ei halua tätä demilitarisoinnin poistamista, joka taas koko Ahvenanmaan kysymys ja se konsulaatti siellä ja muu on kysymys Suomen suvereniteetista. Ja todellakin kriisin syttyessä sillä on todella merkitystä, kuka hallitsee tätä Ahvenanmaata. Me muistamme tuolta Ukrainan sodasta, niin se käärmesaarki oli niin tärkeä ja on edelleen tärkeä, että sen hallitsija pystyy vaikuttamaan siihen meriliikenteeseen ja myöskin sieltä kohdistamaan iskuja. Niin kyllä nyt jokainen ymmärtää, että kyllähän se Ahvenanmaa pitää voida tarvittaessa sotilailla miehittää ja turvata, ettei sitä nyt esimerkiksi Venäjä miehitä. Niin Alexander Stubb menee sanomaan, että se on niin hyvä juttu, että se demilitarisointi, siis hän hakee vaan ääniä. Eli tämä on tämä, että ei ole moraalia. Se Alexander Stubbin ongelma on se, että hän ei tunnu olevan kauheasti suomalaisten puolella. Hän ei tunnu, siis hänellähän on ilmeisesti brittivaimokin ja hän on ollut ulkomailla niin paljon, että hän ei ole niin kuin varsinaisesti tämmöinen tyypillinen suomalaisuuden ajaja ilmeisesti ollenkaan. Ja meidän presidentti pitäisi sellainen olla. Kysymys on tietysti hankala, jos Haavisto ja Stubb on vastakkain sitten viimeisellä kierroksella, niin kyllä on todella inhottava tilanne. Mutta ajatelkaa, että miten tämä Stubb niin kuin todella jatkuvasti tulee esille jotakin tämmöistä hyvin epäisänmaallista hänestä. Että hän antaa lausuntoja silloin aikanaan, vaikka siitä on aikaa, mutta se on kuitenkin varmasti hän on edelleenkin pääpiirtein samoja mieltä. Eli että kansallisvaltiot olisi hyvä ajaa kokonaan pois ja tehdä tämmöinen liittovaltio. Ja nyt sitten tähän Ahvenanmaan. Eli hän ottaa kantaa sillä tavalla, että hän niin kuin hakee suosiota sieltä sun täältä. Ja tämä on tietysti vaikea, kun meillä on ylipäänsä tämä koko asetelma näin vaikea. Ja jos ajatellaan, että tosiaan niin kuin sitten Jussi Halla-ahoa, niin mitkä mahdollisuudet hänellä olisi päästä presidentiksi toiselle kierrokselle on, jos kaikki perussuomalaiset häntä äänestävät ja ehkä joku muukin. Mutta sitten presidentiksi pääseminen ei ole niin yksinkertaista, kun kuitenkin hänellekin on niin paljon vastustusta, riippumatta siitä, kuinka hyvä tai huono hän on, mutta ne, jotka vastustaa, niin vastustaa. Ja siellä on sitten näitä muita pienempien, jotka on valitsijamiesyhdistysten kautta tulossa, mutta meillä ei ole ihan varmuutta, saako ne kokoon niitä ääniä ja toisekseen, mitkä heidän mahdollisuutensa sitten on. Ja Väyrynen nyt on semmoinen vanha kokenut politiikko, vaikka hänellä on niin paljon naurettu, niin kyllähän Väyrynen kuitenkin sinänsä asiaa puhuu. Se ongelma on vaan, että hän ei oikein niin kuin ymmärrä tätä Suomen kansallista ärsyntymistä siitä, jos kehuu kovasti itseään. Mutta ehkä se on myöskin niin, että kuka sen koiran hännän nostaa, jos ei koira itse.
Mutta joka tapauksessa niin kyllä me tulee harvinaisen ilkeät vaalit siinä mielessä, että nämä vähäkään paremmat ehdokkaat, jotka siis kansallismielisiä olisivat ja eivät kannattaisi mitään integraatiota ja tällaista, niin heidän mahdollisuutensa päästä läpi ei ole kovin suuret. Mutta sen takia nyt ihmisten pitäisi herätä ja miettiä oikeasti, ketä äänestää. Se, jotta jättää sitten äänestämättä, niin se on vielä hullumpi homma, koska silloinhan ei voi sitten olla vaikuttamassa ollenkaan, kuka on seuraava Suomen presidentti. Tämmöisissä ajatuksissa nyt täällä olen ja kaikkea hyvää teille ja miettikääpäs näitä asioita. Ja jos haluatte minun kanssa miettiä, niin tilatkaapas kanava. Ei edes maksa mitään ja peukutetaankin yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei.